Nipsan vaan ja tervetuloa Access Bars-videon pariin. Ja muutamia videoita tulossa seuraavien viikkojen aikana Access Barseihin liittyen ja vähän käydään niitä asioita eri tavalla kuin mihin olet ehkä tottunut tai mistä olet kuullut tai ehkä et ole kuullut yhtään mitään, niin sitten tämä tulee ihan uusi juttu. Mutta Access Barshan on sellainen, voisi kutsua vaikka energiahoidoksi, mutta se on vähän ehkä eri juttu kuitenkin loppujen lopuksi. Mutta sellainen, missä käsitellään tosi silleen hellävaraisesti, kosketaan erilaisia pisteitä päässä ja niitä silleen pitkän aikaa aina pidetään siinä yhdessä kohdassa. Ja se sallii sitten kaikenlaisten asioiden vapautua sieltä sun päästä, sun kehosta ja sun elämästä niin, että sun ei tarvii enää toimia kaikista niistä rajoituksista ja kaikista niistä ympyrään menemistä ajatuksista ja tunteista ja kaikenlaisesta vanhasta käsin, vaan sinne alkaa tulla sitä tilaa jollekin täysin uudelle. Näin lyhykäisesti selitettynä Access Barseistahan löytyy muutoin kyllä lisätietoja monista eri paikoista, mutta niitä pisteitä siis on useita erilaisia ja yhteensä 32 erilaista, ja yksi sellainen, mistä aina aloitetaan, on sellainen implanttinauha, joka löytyy täältä korvan takaa, ja se on tosi sellainen mitä kutsutaan ehkä barsien barsiksi, koska se sisältää niin paljon kaikenlaisia asioita. Ja mitä se sitten sisältää, mitä ihmettä se sana implantti tarkoittaa? Se ei tarkoita rintaimplantteja, vaan implantti tarkoittaa mitä tahansa, mitä on istutettu suhun. Sun kehoon tai suhun istutettu tai asetettu missä tahansa elämässä. Ja mitä ne sellaiset asiat sitten on? Ne on kaikki ne erilaiset näkökulmat, mitä sulla on, ja kaikki ne uskomukset, joista tosi iso osa on sellaisia ennäs alitajuntaisia tai sellaisia, joita sä et juurikaan huomaa tai joihin sä et kiinnitä huomioon, mutta sun koko elämä perustuu niihin ja rakentuu sen perusteella, ja sä valitset asioita sun elämässä niiden perusteella. Ja sellaisia asioita on esimerkiksi jutut, mitä sun perhe toisteli aina, vaikka että susta ei koskaan tule mitään, koska kenestäkään meidän perheessä ei koskaan tule mitään. Tai sä et voi alkaa kauppiaaksi, koska kukaan meidän perheessä ei ole kauppias. Tai myöskin on tosi tällaisia yleisesti toisteltavia kaikkia sanontoja, kuten raha ei kasva puussa. Ja ken kuuseen kurkottaa, katajan kapsahtaa. Kaikki tällaiset sanonnat ja tällaiset, mitä toistelee, niin on tällaisia implantteja tai uskomuksia tai istutuksia tai asetuksia. Ja mitä on ne asiat, mitä sä itse toistelet sulle itselle koko ajan? Ja sanot itsellesi, että näin tämä asia on. Ja huomaa se energia siinä aina, kun sä menet tavallaan sinne autopilotille ja rupeat vaan toistelemaan sitä, no mut kun tälleen tämä juttu on, ei se raha kasva puussa. Ja sit sä sen sillä tavalla annat hyvän syyn sille, minkä takia sun elämässä joku asia ei toimi, tai minkä takia sä et voi valita jotain, tai minkä takia sä oot rajoittunut. Ja näitä kun alkaa katsoa, niin näitähän on ihan valtavasti, ja koulumaailmasta. Kaikkialta tulee ihan hirveästi kaikenlaisia tällaisia erilaisia sanontoja, ja asioita, mitä me toistetaan koko ajan, sanotaan siitä energiasta, että näin tää on, näin se maailma pyörii, näin se maailma menee. Mut mitä jos se ei meniskään niin? Mitä jos se, kun sä toistat jatkuvasti sitä näkökulmaa, sä uskottelet itsellesi ja uudelleen ja uudelleen ja uudelleen istutat sen ajatuksen ittees, että näin tää toimii. Ja ne on yllättävän voimakkaita, ne meidän ajatukset siitä, miten asiat toimii. Ja ne on yleensä aina sitä, mikä ohjaa sun valintoja ja sitä, mikä sulle on mahdollista elämässä. Ja mä itse kun kävin, kokeilin kaikenlaisia erilaisia juttuja, ja sitten kun olin vuodenpituisessa joogaopettajakoulutuksessa, niin siellä aina puhuttiin siitä, että jos sä haluat muuttaa jotain sun elämässä tai jotain asioita, niin sun pitää muuttaa niitä alitajuntaisia uskomuksia. Kukaan ei koskaan oikein kertonut mitään kauhean hyvää tapaa siihen, mutta siitä puhuttiin, että niitä pitää muuttaa, niitä pitää muuttaa, niitä pitää muuttaa. Ja sitten mä olin, no miten niitä muutetaan? Miten niitä oikeasti muutetaan? Niin, että ne katois kokonaan pois sieltä jostain syvältä pääkopasta tai missä ikinä ne pyöriikään. Ja näihin muuten kuuluu myöskin kaikki erilaiset kokemukset, mitä on tapahtunut. Ja sit sä säilöt ne sinne ja ajattelet, että heti kun tulee joku vähän samankaltainen tilanne, niin sen täytyy taas mennä sillä samalla tavalla. Niin silloin tavallaan istutat sen kokemuksen sulle uutena tällaisena mallina
tai implanttina, joka ohjaa sitä, miten sun elämä menee. Tästä tullaan siihen, että mitä jos asiat ei tapahdukaan sulle, vaan sä itse valitset niitä sen perusteella, mihin sä uskot ja mitä uskomuksia sä oot asettanut ittees. Ja joita sä et edes taju, että ne on siellä. Mutta se on ehkä tarina toiselle kertaa. Mutta kuitenkin, niin sitten kun mut kutsuttiin mukaan tällaiseen Access Bars-koulutukseen, ja siellä mä näin, että siinä tekstissä luki, voi muuttaa alitajuntaisia uskomuksia, niin mä olin heti, että jes, tässä on tää juttu, mitä mä oon etsinyt, millä mä pääsen eroon kaikista niistä rajoittavista asioista, uskomuksista, alitajuntaisista asioista ja myöskin kaikista niistä kehää kiertävistä ajatuksista ja tunteista, mitkä estää valitsemasta asioita eri lailla. Ja niin se todellakin teki ihan niin paljon voimakkaammalla tavalla, että se tuntui ihan uskomattomalta, että ei se voi olla mahdollista, että asiat muuttuu näin nopeasti. Ja ne asiat katoaa sieltä se tavallaan se juurisyy, mikä sinne on joskus kauan sitten istutettu sinne oikein syvälle, niin se vaan katoaa sieltä kokonaan pois. Ja oli tosi paljon sellaisia asioita, ei pelkästään mulle, vaan mä kuulin tosi monelta näitä. Ja edelleenkin kuulen tosi usein sitä, että ihan kuin olisi ollut joku ongelma tähän asiaan liittyen, mutta mä en muista sitä. Ne katoo niin täysin sieltä, että on tavallaan, niin kuin, mistä sitä sanoisi, juurihoito. Se voi olla monille vähän innoittava ajatus, mutta se nimenomaan vetää sieltä sen juurisyyn kokonaan pois, mutta tosi miellyttävällä tavalla, koska sä saat vaan maata ja vastaanottaa ja nauttia siitä energiasta ja rentoutua. Ja vetää ne kaikki juuret pois sieltä. Näin. Ja tosissaan, jos jotain haluat tästä videosta ottaa itsellesi jo testattavaksi, niin alkaa justiinsa huomaamaan niitä, mitä sä toistelet. Minkälaisia sanoja tai sanantoja tai lausahduksia sä toistelet koko ajan itsellesi. Ja luoko sen lausahduksen toisteleminen sitä elämää, mitä sä oikeasti haluisit elää. Ja jos haluat lisätietoa Access Barsista, niin mun nettisivuilta löytyy sieltä satulinkrain.com/access-bars. Ja tietysti löytyy Accessin nettisivuilta ja monista muistakin paikoista paljon lisätietoa siitä, mitä ne barsit on ja mitä kaikkea ne vapauttaa. Ja näin. Kiitos kun olit mukana ja millaistakohan olit elää, jos sulla ei olisi minkäännäköisiä rajoittavia uskomuksia, kehää pyöriviä ajatuksia tai menneisyyden tunteita. Nähdään seuraavalla videolla. Heippa!